Mitäs sitten? Kolmiulotteiset jutut oli nyt käyty. Kokeillaanko? Meillä oli juoksukilpailulähetys tuossa noin. Täällä on 10 run 10. Olisiko tää nyt sitten vähän samaa mallia kuin ne juoksentelupelit, mitä me pelasimme tuolla Steamissa. Siihen tuli tommonen viiva. Jaha, ukkeli. Juoksee nyt ilmeisesti, mutta milläs tässä nyt sitten ohjaillaan tätä ukkoa. Se törmäsi esteeseen ja kuoli näköjään. Yleensä ne juoksee tolleen niinku tohon suuntaan, mutta tässä se juokseekin tohon suuntaan. Joystickista ei tunnu tapahtuvan mitään. Kokeillaan nyt sitten kaikkia nappeja vaan. Tää se törmäs siihen ja kuoli. Onko tuossa vertakin vähän näkyy tuossa vihreällä, että se niinku vuotaa veret tuohon maahan. Niinku. Aika moista videopeli väkivaltaa jälleen kerran, mutta F1, F2. Ei näistä nyt mistään tapahdu kyllä mitään. Altista se pysäyttää. Onkohan se runstop-nappula? Kuoli jälleen. Ja tuolla on sattumalta löydetty tieto, ja eilen sitten se oli, eli Mikis Theodorakis Orkestran konsertti. Vierailun solistina Arja Saijonmaa. Piti käydä katsomassa, kun oli niin harvinaista, ja järjestettiin lähellä. Ai jaa, vieläkö Mikis Theodorakis on hengissä ja järjestää konsertteja? No sepä on ihan mielenkiintoista. Missäs päin semmoinen konsertti sitten oli? Täällä nyt tulee kaksoisveitä vastaan ja vitutuksen määrä lisääntyy kyllä, kun we osuu päin naamaa, mutta tämä voisi olla ihan mielenkiintoinen peli, mutta olisi voinut kertoa kyllä meille kontrollit jossain vaiheessa. Nyt mä oon kyllä painanut kaikkia nappeja, mitä mä keksin. Page up, home, ins, delete. Tämän henkilön juoksu ei nyt oikein etene kyllä tässä näin, täytyy sanoa, että tämä on nyt tuomittu kuolemaan jatkuvasti. Jaha, kapsulokki oli ilmeisesti run stop, koska sitten tuli break in 7. Katsotaan, pystytäänkö me hakkeroimaan tämän pelin koodi. Olisiko täällä, tämähän pitäisi näyttää tämän lähdekoodin meille, että mitä nappia meidän pitää painaa, jos me osattaisi tulkita tämä niin kuin, koodi. If C on 2 and J on 126. If C on suurempi kuin... Se on yksi. Mistä se ottaa inputtia? Se pitäisi päätellä tästä näin, että mistä se, mitä nappia se mahdollisesti kuuntelisi. Poke 53221 15 wait 203. S on S plus 1, N on, tai R&D suluissa 0 kertaa 1 on niin kuin satunnaisluku. Toi S on S plus 1 on, että joku mittari lisääntyy. Se on varmaan se metrimäärä, mitä on juostu. Ja Mikis Theodorakis on näköjään vielä hengissä, mutta sen tyttären perustama yhtye näköjään keikkailee ja toimii tuottajana. Se oli siellä paikalla myös. Mikis Theodorakishan oli siis tunnettu silloin, kun oli Kreikka solidaarisuusliike. Ja Kreikassakin tuo fasistinen sotilasjuntta piti valtaa. Pitkälle 70-luvulla ja saattoi olla vielä myöhemminkin. Ja Mikis Theodorakis ja Arja Saijonmaa yhdessä
sitten laulaskelivat. Arja Saijonmaa taisi niin kuin siitä kääntää suomeksi noita lauluja tai jotain tämän tyyppistä. Mutta se ei liity tähän Commodore 64 nyt millään tavalla. Meidän pitäisi pystyä päättelemään tästä jotenkin. Tai 4i on 0, tuo 1 on silmukka, se toistaa itsensä kerran. On pautu silmukka 0, tuo 1. S-dollaria on F-dollaria, S-dollaria, I-38. Vähän pahoin pelkää, että joku noista numeroista 38 tai joku on joku, joka viittaa. Vai voisiko se olla I ja T? Tässä puhutaan I, T ja N, mutta ne on varmaan muuttujia. Ne on varmaan muuttujia eikä sisään. Niin kuin en mä tiedä. List 1. Ja on ensimmäinen rivi. Tämä on tosi lyhyt peli myös niin kuin lähdekoodiltaan. Tässä on ainoastaan tosiaan, aivan, tämä nimi oli 10 run 10, eli tämä on todellakin 10 rivin peli. Tämä on varmaan joku tämmöinen ohjelmointiharjoitus. Eli mitenkä 10 rivillä tehdään peli. Sen takia tämä on niin yksinkertainen. Tuolla myös kaksois V:stä puhutaan, mutta Enpä tiedä. Mikään noista kirjaimista ei kyllä tee mitään. Kaksois V, I, T, N. Niin se kaksois V on vaan toi, mikä tulee tuolta vastaan ja sehän lyö meitä päin naamaa. Okei, okay. Ei vaan mitään. Tää oli hieno peli, siis 10 rivin peli, mutta emme osanneet lukea edes sitä lähdekoodia sitä vertaa, että olisimme tajunneet, että mitä helvettiä nappia tässä nyt pitäisi painaa, että tätä peliä voisi pelata. Joo. No, mutta näin näitä pelejä aikoinaan tehtiin todellakin rivi kerrallaan. Ja tähänhän voi tietysti myös sitten laittaa oman rivinsä. Tai muokata tätä, eli nyt jos me laitetaan tonne mitä tahansa, jos me muokataan tässä, koska tähän ei voi laittaa välein itse asiassa ollenkaan rivejä, niin tää peli menee kyllä ihan pieleen, mutta jos me laitetaan tohon, että ja run, niin nyt tää homma menee ihan pieleen. Itse asiassa yllättävän vähän tapahtui mitään muutoksia. Ainoastaan tuohon tuli toi teksti tuonne. Tuolla joku löysi tiedon, että spacebar to start joystick up to jump. Down to duck. Okei, eli tässä on kuitenkin joystick tehty ihan tähän. Mielenkiintoista. Eli otetaan. Nyt me kerättiin pilata tää peli jo. Meidän pitää käynnistää se uudelleen. 10 run 10. Onneksi se on vain 10 rivin peli, eli se latautuu todella nopeasti. Sitä ei tarvitse kauan odotella. Eli kokeillaan nyt sitten. Totta, kyllä se joystickillä toimii sitten kuitenkin. Joo, ja se pystyy menemään ylös ja alas. Läheltä meni, mutta onnistuttiin kuitenkin hyppäämään siitä. Okei, mielenkiintoista. 4 different death scenes, high score. Kaikkea pitäisi löytyä tästä näin ja tiukkaa tekee, mutta yllättäen tämä on helpompaa kuin esimerkiksi toi Beat Trip Runner, jossa niin kun oli paljon pikselitarkempaa tämä meininki. Eli tässä riittää, että vähän oikeaan nappiin tai oikeaan kohtaan suunnilleen hyppää. Tämä on itse asiassa paljon anteeksi antavampaa meininkiä kyllä. Myöskin tämä pystyy näköjään olemaan jatkuvasti täällä kyyryssä, eli
yhdessä siinä Alien Runissa oli semmoinen juttu, että sen piti aina tulla ylös sieltä kyykystä. Se ei jaksanut olla siellä kyykyssä kauhean kauaa, mutta tässä ei ole vastaavaa juttu. Mega jump, straight from ducking to jump. Okei, eli kun mä oon niin kyyryssä ja sitten suoraan hyppään, niin mun pitäisi pystyä tekemään megajumppi. Kokeillaan se. Okei, joo, ilmeisestikin joo. Mä äsken nyt sitten tein sen. Ai, onpas tiukkaa, mutta ihan hyvinhän tää onnistuu. Paitsi nyt mä arvioin väärin, mä hyppäsin liian nopeasti. Ai. Okei. Mikähän se... Second wave starts at score of 255, eli toi oli ilmeisesti se second wave kuitenkin äsken, mihin me päästiin, eli se nyt kuitenkin sitten nähtiin jo ilmeisesti myös, mutta kokeillaan nyt vielä kerran, kun tää nyt saatiin toimimaan. Tosiaan se ehkä vähän häiritsee, että yleensähän näissä peleissä niin kun se etenemissuunta on niin kun sama kuin lukujärjestys, eli se, niin kun, että missä järjestyksessä tekstiä luetaan, mutta tässä tulee vähän semmoinen fiilis ikään kuin mä juoksisin takaperin tai niin kun poispäin niin kun jostain, ikään kuin mä pakenisin ehkä jotain, en tiedä. En tiedä, sehän on tietysti vain psykologiaa. Koska meillä nyt täällä länsimaissa satutaan lukemaan tässä suunnassa ja jossain muissa maissa sitten ei lueta sillä tavalla. Voi mikä peli. Tämä on erittäin kova, mutta siis 10 rivin peli, eli siis tämä ei ole mitenkään niinku väheksyttävä suoritus, vaan tämä on niinku ihan tietyllä tapaa jopa parempi kuin ne edelliset hyppelypelit, mitä me käytiin läpi ja niissä kuitenkin oli huomattavasti enemmän varmastikin koodia käytetty resursseja. Eli nyt pitäisi, second wave on niin kuin alkanut sitten tässä nyt sitten ilmeisesti. Mä en kyllä ymmärrä, mitä eroa näissä firstissä ja secondissä waveissa on, mutta tässä ei ole mitään turhaa bloattia. Ja se on tietysti totta myös Commodore 64 noin muutenkin, että siinä tehtiin asiat silleen hyvin tarkalleen. Assemblerilla tehtiin hommat ja siinä piti optimoida todellakin, koska muistiahan oli 64 kilotavua ja siihen se 64 viittaa. Eli siinä ei paljon mitään turhia. Megahertsejä taisi olla prosessorissa tyyliin joku 1 tai 2. Mikä se 6650 prosessori nyt ei kovin nopealla käynyt. Mutta okei, ehkä se tuli selväksi. Eli tämä oli nyt tämmöinen näin. Me saatiin high score 379. Ja tämä oli siis 10 run 10, joka on tietysti myös viittaus tähän ohjelmakoodiin varmastikin jollain tasolla, koska siinä oli 10 riviä. Mielenkiintoinen kuriositeetti.